Minun tarinani. Enpä olisi ikinä uskonut, että Suomessa jätetään potilas ilman apua. Uskoin sinisilmäisesti, että kyllä Suomen terveydenhuolto toimii tilanteessa kuin tilanteessa. Nyt on uskoni viety. Entisessä elämässäni olin hyvin toimelias. Rakastin työtäni digimarkkinoinnin ja verkkokaupan parissa. Tykkäsin puuhailla kaikkia perheeni kanssa, tapasin ystäviä, harrastin lähes 10 vuotta itämaista tanssia tyttäreni kanssa ja pidin myös vuosien ajan suosittua sisustusblogia, kunnes sairastuin. Syyskuussa 2015 sain flunssaviruksen jälkitautina keuhkokuumeen. Keuhkokuumeen jälkeen en tuntenut olevani enää terve. Syyskuu 2015-maaliskuu 2017 välisenä aikana olin lähes 300 päivää sairauslomalla töistä. Oli poskiontelen tulehdusta, flunssaa, uupumusta. Yritin silti sitkeästi pysytellä normaalissa elämässä, käydä töissä ja liikkua, syödä terveellisesti ja levätä. Kehoni teki lopullisen stopin 20.3.2017. Minulla oli ollut 2 viikkoa todella kova migreenimäinen päänsärky. Menin työterveyslääkärille, jossa mitattiin muun muassa verenpaineeni ja sykkeeni. Verenpaine oli normaali, mutta leposyke huiteli lähes 140 minuutissa. Sen jälkeen en ole töihin päässyt. Sain potkut toukokuussa 2017. Siirryin julkisen terveydenhuoltoon, eli terveyskeskukseen. Kävin vuonna 2017 huhti-marraskuun välisenä aikana 59 kertaa terveyskeskuksessa, eli lähes 60 kertaa. Luovutin yli 100 putkea verta. Tehtiin Holter 24 tunnin testi, josta sydänlääkäri lausui: potilas on erittäin takykardinen, ei jatkoja. Otettiin keuhkokuvat, ne oli puhtaat. Tehtiin PEF-mittaus, ei ollut astmaa. Terveyskeskuslääkäri päätteli, että kaikki johtuu psyykkeestä. Lääkäri lähetti minut keskustelemaan psykiatrisen sairaanhoitajan kanssa. Hän taas totesi, että en kuulu sinne. En ollut masentunut, eikä minulla ollut muutakaan psyykkistä ongelmaa. Terveyskeskuslääkärin 8 lähetettä erikoissairaanhoitoon tulivat bumerangina takaisin. Minua ei otettu vastaan sisätaudeilla, ei neurolla, eikä edes psykiatrian poliklinikalla. Fyysiset oireet vain jatkui. Oli todella kovaa pääkipua, kuumeilua, lihaskipua, uupumusta, turvonneet imusolmukkeet, huimausta, uniongelmia, korkea syke, kognitiivisia ongelmia ja mikä erikoisinta, nämä kyseiset oireet tuli päälle hyvinkin pienestä rasituksesta. Mä en enää tiennyt, mitä mä olisin tehnyt. Olin niin hämmentynyt tilanteesta, jossa toimintakykyni oli romahtanut ja kaikki laitettiin psyykkeen piikkiin. Apua ei saanut mistään. Aikani asioita pohdittua varasin lokakuussa 2017 ajan yksityiselle infektiosairauksien professorille viimeisillä rahoillani. 100 € on todella iso raha, kun talous on romahtanut sairaudesta johtuen. Hän tutki ja kuunteli minun tarinan, kävi kaikki verikokeiden tulokset läpi, teki paljon kysymyksiä ja antoi diagnoosin. Viruksen jälkeinen väsymysoireyhtymä G93.3. Käytetään myös nimeä MECFS. Tähän käyntiin meni 2 tuntia ja ensimmäistä kertaa minusta tuntui, että lääkäri kuunteli minua. Ja mikä tärkeintä, hän uskoi minua. Soitin terveyskeskuksen ylilääkärille ja kerroin yksityisen lääkärin antamasta diagnoosista. Kerroin myös, että minulla ei ole enää rahaa käydä yksityisellä lääkärillä ja tarvitsen nyt julkisen terveydenhuollon apua. Ylilääkäri neuvoi minua vaihtamaan taas lääkäriä. Uusi lääkärini oli tosi tomera ja hän sai lähetteeni läpi infektiopolille. Silloin tuli kyyneleet, ilon kyyneleet. Tammikuussa 2018 infektiolääkärin vastaanotolla vahvistui yksityisen antama diagnoosi. Viruksen jälkeinen väsymysoireyhtymä G93.3 sekä immuunipuolustuksen vajaus. Mitään oireita helpottavaa hoitoa en saanut.
Hän laittoi lähetteen seuraavaan paikkaan, eli neurologian kuntoutuspoliklinikalle. Huhtikuussa tapasin neurologin. Hän oli erittäin asiallinen, pitää ME-CFS:ää ihan omana fyysisenä sairautenaan ja oli todella pahoillaan meidän potilaiden tilanteesta. Kaikkien lisätutkimusten jälkeen hänen mielipide oli se, että olen täysin työkyvytön, eikä minua edes voida kuntouttaa. Sairauslomaa jatkettiin ja se oli siinä. Hoitoa oireisiin en saanut. Eivät kuulemma ota siellä kantaa muuhun kuin potilaan työkykyyn. Tästä kaikesta olen hakenut myöskin sairauspäivärahaa Kelasta. Kela on hylännyt kaikki 10 lääkärien laatimat lausunnot. Kelan näkemystilani on. Lääketieteellisten selvitysten perusteella sinulla on laaja-alaiset oireet toiminnallisten häiriöiden pohjalta. Toimintakykysi kuvautuu heikkona. Selvityksissä ei ole kuitenkaan löytynyt syytä oireilulle. Toimitettujen selvitysten perusteella sinulla ei ole sellaista tutkimuksilla todettavaa sairausperusteista toimintakyvyn alenemaa, jonka perusteella sinua voitaisiin pitää sairausvakuutuslain mukaisesti työkyvyttömänä. Toimintakyvyn alenema liittyy toiminnallisiin häiriöihin. Sairauslöydökset ovat vähäisiä. Olen siis Kelan mielestä täysin työkykyinen. Lääkäreiden mielestä olen täysin työkyvytön, eikä minua voida kuntouttaa. No, työkkärissä mä olen työkyvytön, työtön työnhakija ja aktiivimallileikkurin uhri. Enkä ole saanut senttiäkään sairauspäivärahaa Kelasta diagnoosikoodilla G93.3. Viimeisimmän sairauspäivärahahylyn jälkeen neurologi varasi minulle ajan laajaan toimintakyvyn mittaukseen. Toimintaterapeutin testit tehtiin 2 peräkkäisenä päivänä viime viikolla. Ensimmäisen päivän testit meni suht hyvin. Paistoin kananmunan ja keitin kahvit. Katsoimme puristusvoiman käsistä ja tein muutaman palikkatestin. Seuraavana päivänä rasituksen jälkeiset oireet olivat niin kovat, etten kyennyt tekemään kaikkia testejä. Kahvit jäi keittämättä ja muna paistamatta. Puristusvoima oli heikompi edelliseen päivään verrattuna ja palikkatestit meni huonommin. Viikon verran on mennyt toipua näistä testeistä. Mä oon menettänyt terveyteni, työni ja toimeentuloni. Oon menettänyt itseni, koska mä en ole enää se sama Jonna, joka olin terveenä. Mun ihmisyys on aika koetuksella. Olen 90% vaakatasossa, koska mun rasitusikkuna on hyvin pieni ja syke nousee tosi korkeaksi seisomisesta. Viime keväänä sain pyörätuolin ja avustajan. Ne toivat paljon iloa elämääni. Olinhan viettänyt jo vuoden ajan 4 seinän sisällä kotona. Pääsin vihdoin kotoa esimerkiksi ruokakauppaan ilman monen päivän oireita. Jos rasitan itseäni liikaa, niin tulen maksamaan siitä kalliisti. Pahimmillaan olen ollut monta viikkoa pimeässä makuuhuoneessa ja yrittänyt nukkua kipuja pois. Minut valittiin viime keväänä Suomen CFS-yhdistyksen puheenjohtajaksi. Se on kunniatehtävä ja olenkin päättänyt, että taistelen joka ainoan jäsenen puolesta, että ME-CFS-potilailla olisi paremmat asiat täällä Suomessa. Mä oon tosi huolissani Suomen ME-CFS-potilaiden tilanteesta. Tunnen perheitä, joiden lapsi on sairastunut tähän sairauteen. Vanhemmat ovat joutuneet jäämään pois työelämästä, koska kukaan ei auta näitä potilaita. He eivät saa oireisiin hoitoa, eivät saa avustajia, eivätkä sosiaalitukia. Lapsista on tehty lastensuojeluilmoituksia ja vanhempia on uhattu lasten huostaanotolla. Vanhemmat ovat jaksamisensa äärirajoilla hoitaessaan vakavasti sairastuneita lapsiaan 24/7 ilman lomia ja ilman palkkaa. He ovat näkymättömiä. Aikuispotilaista osa asuu yksin ja he todellakin ovat täysin yksin. Osa on niin huonossa kunnossa, etteivät pääse edes kauppaan ja osa ei pääse edes vessaan. He ovat myös näkymättömiä.
Voiko hyvinvointivaltio Suomi jättää näin heitteille ihmisiä, jotka tarvitsevat apua? Vaadin Suomen ME-CFS-potilaille kaikki samat oikeudet ja avun, mitä muille vakavasti sairastuneille potilaille annetaan. Ja mä vaadin ne mahdollisimman nopeasti, ennen kuin joku ME-CFS-potilaista menehtyy. Kiitos. Kiitos, Jonna, hyvin avoimesta kertomuksestasi, ja seuraavaksi pyydän...